onko sinulle käynyt joskus sillä tavalla, että kun olet tehnyt Hasselbackan perunoita, niin se on ruvennut ärsyttämään, kun et saa tehtyä niitä viiltoja tasaisesti sille, että ne ei tulisi pohjasta lävite. Eli Hasselbackan perunat, niin kuin kuvasta äsken näitte, minkä näköisiä on. Ne on, ideana niihin on tehdä viiltoja vieri viereen ja sille, että se peruna pysyy ehjänä, että se ei mene niin sanotusti, ei käy näin. No, tähän on oiva keino, mikä helpottaa asiaa. Eli totta kai tehdään pohjaan sille, että on tasaisempi. Sen jälkeen itse käytän kiinalaisia puikkoja. Kaikki puikot tuohon noin ja sen jälkeen voi vetää ihan rauhassa vieri viereen ohkaisia siivuja. Ja tämä puukko ei mene sitten lävitse tuosta perunasta. Tällä tavalla saa helposti tehtyä nämä viilot tähän Hasselbackan perunoihin. Sitten jos ei ole kiinalaisia puikkoja, paistinlastuja varmaan löytyy monesta taloudesta, niin toimii myöskin noilla. Eli laitetaan tuohon noin peruna ja sitten ruvetaan painelemaan. Ja jos ei ole paistinlastoja, niin vielä on yksi apu tähän juttuun. Niin. Esimerkiksi kynät. Sama homma näillä, niin saa tehtyä. Sitten jos haluaa vähän ekstriimimpää jännitystä elämään, niin voi laittaa sormet tohon ja lähteä painamaan, mutta me en nyt tee sitä. No niin, perunoissa on nyt viilot ja sitten aloitetaan siitä, että tämmönen pieni könttä voita mikroon ja laitetaan niin se sulatukselle, että saadaan siitä juoksevaa voita. No niin, eli siinä on sitten voita ja sitten laitetaan nämä perunoiden päälle. Jees, mikä ne on suurin piirtein siinä ja nyt vaan piskataan nämä uuniin. Uuni 200 asteeseen, lisäsin tuohon pinnalle vielä jotain grillausmaustetta. Ja 200 asteeseen noin 40 minuuttia, mutta mä laitan tuossa 20 minuutin jälkeen mä lisää juustoraastetta siihen vielä päälle. No niin, siinä että nyt oli vähän kauemmin aikaa uunissa, koska näin sen verran isoja perunoita, niin. Katsotaanpas nyt, onko nytten pehmeätä tuolta sisältä. Kyllä, nyt on hyvin pehmeä sisus. Ja tällä tavalla Hasselbackan perunoita näin. Ja jos kiinnostaa tämmöiset ruoanlaitot, käykää tsekkaamassa Haarkokki YouTubesta, mä laitan tuohon jonnekin tänne alas teksti. Mä en osaa tänne Facebookissa, en osaa linkittää näitä YouTube-kanavia, mutta Haarkokki, käykää tsekkaa, siellä on kyllä aivan mahtavaa ruoanlaittoa. Mutta tämmöistä tällä kertaa.